Laivuu potkaisee sen sivurajasta yli. Rajaheitto on annettu, palloon pelissä taas Peräaho keskellä. Siinä on Virtanen, hakee harhautusta, Mettälä, laukaus ja maali! Ilari Mettälä tekee maalin! Ja sinne Mettälä juoksee TPS kannattajien sekaan. Ai, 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 mikä maali! Ilari Mettälä sai pallon rakkarialueen rajalla ja laukoi sen vasemmalla jalalla ohi hölmästyneen Tim Marin. Ja nyt on TPS kannattajien katsomo kentällä sanan mukaisesti. Saattaa olla, että tässä menee Tovios toinenkin ennen kuin juhlivat TPS-kannattajat saadaan takaisin tuonne katsomaan, mutta ai että mikä maali!